DJs in my life. Vittu, tonight I'm gonna kill the DJ. Mutta luulisit jengi, niin kuin, onks jengi niin tyhmä, että ne ei sit tajus siis... Tehdään tämmönen musa... Skidit vetää katto ekstasi, niin. Saatana nykyään. Sitten kuuntelee tätä musaa. Ja haluan, joo, joo, mikä vaan kuulostaa hyvältä. Nyt loppubileet. Lopetitko musa jo? Vittu, hyvä ennen kuin silloin se saa Flindan päähänsä kohta, vittu, jos toi jatkuu. Eikö nyt lopetitko jo? Loppuko musa jo, hei? Joo. On se loppumusa, hyvä nyt. No vittu, Tro. Hyvä, lähtis helvetti. Mä en sano, et paino vittu. Hyvä, mä sano sille, mä sano. Täällä lyö sitä, hei. Tänne jää tiukkana, ihan kuuma. Vitun kusipää, jos mä näen sut stadis, mä tapan sut. Sä skulat skeidaa. Vittu, älä sä tää rikota vitun maskiina. Ja mä viinu, ei toi edes ennäk. Mikä vitun bullshit, kone toi on poika. Vittu, sä et oo vittu. Myytyi biisei. Pelkäätkö se vittu, vittu teostomaksuna? Mikä vitu hannari sä oot? Sä oot vittu urpo! Hyppäätkö sä oot vetänyt koksua tai ekstasia vittu 10 G? Anna jätkää. Ei toi on bullshitti, vittu. Mä otan Olivi-Flin. Hei, Book of Roses ei lue, että mä en saa vahingoittaa ulkopuolisia. Jos mä joudun rosikseen, niin vittu mä välitä. Saa vittu Flinda, vittu mä rikon ja vedän dajun. Andy, hei, come on, come on. Saatana paska. Vittu se mitään duunii. Toi on duuni, ei toi on DJ, toi on joke. Se on, se oli toi on vittu joke. Ei toi on musiikki kelle. Vittu biisee, missä on copyright lossa. Mä oon oikees muuten, hei, come on. Hei, hei, mä en kestä tällas bullshit. Istu alas ja polta röökiä. Ja noi vittu jätkät, jos mä menen tonni, mä pudotan 3 kerran vittu Flindan. Hei, se loppu jo, come on. Onneks. Hiljaisuus on vitu paljon parempaa kuin tää vitu sköi. Loistavaa, loistavaa. Mennään istuun tähän, hei. Joo. Hä? Ei ne lähti menee, ei oo ne pelästy. Onneks lähti vittu. Oh, niin. Mä olisin vittu ottanut Olivi-Flinnan. Siinä on paksu lasi, saatana. Just näin, joo. No ne lähti menee jo, hei. Tuu istuun siihen, vedetään röökit vaikka tässä näin. Häh, come on, man. Tuo oma musansa vittu.